Ja nythän se tila loppukin just tuolla hetkellä, eikä puoli tuntia se pitäisi pitää kiinni. Onneksi mulla oli toisella asemalla vähän tilaa kanssa, niin tää muistaa tää puoli tuntia taas. Joo. Okei, eikä tää kanssa taas joku putsle. Sinne pitää laittaa jotain. Tässä nyt ei varmaan mitään ihmeellistä. Mä luulen, että mulla ei kyllä mitään, mitä mä voisin laittaa tohon vielä. Vai? Tätä ei voi yhdistää tähän. Tää on taas, että löydän näitä supplementtaareja, herpsejä, krokia, solid foil. Ei voi käyttää semmosena. Ei mulla ole mitään tähän vielä. Okei. Ja se ovi on harmaalla. Mä en tiedä, onko tänne mitään muuta reittiä. No. Käytetään tää. Tämä siis, jos me nähdään jotain. Mä kato heti. Tuhotaan sitten. Niin siis toi pää. Ei kun en mä tuota päätä siis nähnyt aikaisemmin, mitä mä selitin. Puhuin ihan omiani. Mutta joo. Eikä meidän pitää tohon saada jotain, että me päästään eteenpäin. Oh, nyt otettiin sitten toi. Okei. Okay. Tuolla näkyy joku salaisuus. En tiedä mikä toi nuke-idea on. Oh. Täällä nyt ilmeisesti ei ole mitään muuta, ei. Et tuleeks mulle taas tää junnaaminen? Tää oli tää. Mutta ai niin, mä unohdin kokonaan se kartanossa se yksi. Kuka siellä yrissä? Vähän tökkäs. Siihen kyllä, että se mummeli tulee vielä. Ui. I'm not gonna down there again. Eiks mä mukaan pääse eteenpäin? Moi! Jou! Mä sanoin, että se ei oo lopu siihen vielä. Mä en tiedä, pitäisikö mun mennä tonne reikään. Okei. Okay. Yhtään tiedä. Katsotaan. Okei, näköjään sinne voi mennä. Miksei? Ilmeisesti tänne pitää mennä. Vittu, mikä tässä tulee taas joku... Tässä tulee yksi kauhuelokuva mieleen, mikä mä oon kattonut hiljattain. Siinäkin oli tämmönen hullu mummeli, joka veteli lattioitten alla. Joku ihme hämähäkki. Se oli joku mielisairaalasta karannut, se oli jossain talossa jonkun ukkelin kanssa ja ne esitti isovanhempia jollekin pojalle ja tytölle ja sit ne ei tiennytkään, että ne ei ollut ne. En tiedä. No varmaan sattumaan tuli vaan mieleen se leffa, mä en muista sen nimi. Ai kun joo, aivan oikein. Päästiin tällä tavalla tänne. Eikö mä luulen, että täällä ei ollutkaan enää mitään. No niin, no niin. No hyvä. Tollakin oikein jäljellä. Hello. Night my only friend. And Brent, tota nä... No.
täysin uusi paikka taas. Ehkä nyt mä laitan portin toisella puolella, saadaanko me tätä auki. Jep, saada. Nyt tallennetaan. Bensaakin ihan semikivasti. Noniin. Hienoa edistystä. Ei nyt ihan vielä lopeteta kuitenkaan. Ärsyttävä tää tökkiminen. Mä menen kattoo sen erikoishuoneen. Ensin tallennetaan. Vaikka tähän. Vaikka vähän bensaa tuhlattiinkin, mutta olkoot. Okei. Tiputetaan taas tavaraa, kun me tää kerran ollaan. Ja me ei tarvita kränkkiä, varmaan tarvita. Kolikoitakaan, mähän tuhosin ne muutkin kolikot. Eikä varmaan tuotakaan. Pidetään nämä muut. Noni, mennään katsoa mitä siinä yhdessä jännässä huoneessa. Tässä talossa ei pitäisi olla enää mitään uhkaa. Muuten kuin pelottavat äänet. Joku hetkinen, joku tässä se on vielä. Mä hetken katsoin, että se olisi muurattu kiinni. Kumpi näistä nopeampi reitti sinne? Mennään tätä kautta. Täälläkin olisi ollut save-huone. Nyt katsotaan mitä jännää täällä. Jännää. No niin, mitäs täältä löytyy? Show your secret. Onko se konari vai joku? Hei, se on granaatin heiti. Okei. Okay. That will do. Shotgun shell ja... Olin kyllä ihan oikeassa, että jätettiin vähän tavaraa. Tätä ei voi yhdistää mihinkään. En mä tiedä niin inventaario. Mitäköhän nuo kivetkin tekee? Mikä tää? Gunpower. Kyllä toi nyt pitäis saada. Ei, en mä kyllä voi. Flame Rounds. Ei kun se on varmaan siihen... granaatin heittimeen ja pateja. Mut voikohan mä... Tän näköinen... Nyt voiko sitä käyttää? Haulikko, pistooli... Tää inventaarioseikkailu taas nyt vähän. Hemmetin tökkii, minä tökkii. Okei, mä en ladannut tätä. Noin. Pistollissa ei oo mitään. Tässä on tän verran. Tää on puukko. No nyt mä sain se. Hienoa. Pannuksia granaatinheittimeeseen laittaa jutut tuleen. Okei, no jostain syystä mä en voi käyttää sitä semmosena. No joo, tuli vähän toikin katsottu. Okei, nyt jatketaan siis sinne greenhousiin. Luulen, että sitä ei paljon nyt pystytä kattelemaan, kun mulla on tää tila näin huono. Pitää dumpata YouTubeen, että jutut taas kohta. Ihan kivasti ollaan edetty. Tää niin vaikea. Pois täältä talosta. Mä saan tästä talosta niin tarpeekseni.
Pitäisikö mun... Käydään nyt täällä vielä. Mä kadun tätä kuitenkin, mä laitan ton tonne, mutta... Voinko mä yhdistää nää? No joo, ihan sama. No, vähän tilaa. Ne jatketaan. Elikkä... Missä se paikka nyt oli? Täällä. No niin. Uudet seikkailut. Ei, saatiin heti siitä jotain. Katsotaan vähän karttaa. Okei, siinä on kaksi sisäänkäyntiä. Oh. Se toi edemmäinen, se ehkä yhdistää tohon taloon. Edelliseen taloon. En tiedä kumpaan mä nyt haluan mennä, että on toi kaivo. Onks tää joku? Ei. Onko aika iso talo? Joo, no mennä. Mikä? Mikä se oli? Taas tämmönen. Aarekarttakuva. Ja sama. Joku vessanpönttö siinä näytti olevan. Saa kiinni, miksiköhän se oli auki jo valmiina. Mä en tykkää tosta reiästä yhtä. Aiko okei, tää kuitenkin tuli tähän. Mä ajattelin, että se olisi yhdistynyt tohon toiseen taloon. Oho, on aika lähellä toisia. Hei, onko tää greenhousekin? Ei ku... En mä tiedä. Mä oikein osaat... Moi. Just tätä mä pelkäsin. Kunnon kolomummo. Sinne ei mä ainakaan vielä. Mitäs täältä löytyy? Jotain näitä. Mä en tiedä yhtään mitä noin kivien keräämisestäkin auttaa. Herpsa ja... Pitääks mun mennä sinne reikään oikeasti? Hän haluaa. Tätä mä saa auki. Eikö mä haluaisin kattoa sitä? Ja mä näenkin tän. Mikä tää meidän objektiivi? Löydä seeroma-ainekset. Löydä käsi. Toisesta kerroksesta avaa toisen erroksen ovi. Ja defeataa Margaretta ja... Joo, se on pomo. Se on niin pomo. Tääkin pitää kohti jaksottaa. Ilmeisesti tämä on ainoa paikka, mihin voidaan mennä nyt. Nyt tuli checkpointti. Mä en tiedä, pitäisikö mun lopettaa nyt tähän kohtaan. Joku sanoo mulle, että pitäis. Tai siis ei kukaan sano, vaan mun järkkini sanoo. Tässä on niinku kaksi. Mä oon niin varma, että jossain tämän huoneen keskellä tapahtuu jotain. No katsotaan nyt hetki vielä. Tää kyllä... Olisi kyllä niin hyvä paikka pätkästä, että... Jes, tänne on pieni cliffhangeri. Ei, se ei aukea. Hirveän pelottavia ääniä. Kyllä nämä kauhumomentit kyllä tulee takaisin vielä. Nyt onko aika hyvin näitä. Katsotaan nyt hetki vielä. Eiköhän tossa ei toi toinen ovi. Missä se on? Tämä. Blocking away. Elikkä...
Mulla on siis vain yksi suunta, mihin mä menin ilmeisesti, niinku tämä vai? Joo. Katsotaan nyt hetki vielä. Jos tila loppuu, niin mä pätkäsen tän sit siihen kohtaan. Älä olla uppailen näitä. Kelukit toiselta puolelta. Mikä nyt on vain... Katsotaan tämä huone. Ei oo paljon valinnanvaraa enää. Ui saatana. Joo. Innoittavia ötököitä. Saanko mä sen oven auki vai en? Tämäkin olisi varmaan tämmönen varusteluhuone. Okei, saan. Vaikka mä yhdistän nää johonkin voin. Okei, se on tohon. Okei, selvä. Mä missasin yhden tommosen aikaisemmin, mutta olkoot. Mikä nyt tänne. Mä en tiedä, miksi mä jatkan. Ui saatana! Demoni. Oi saatana. Mä en tiedä, pitäisikö mun vaan mennä. Näköjään pitäis. Moi. Voi saatana. Ihan sama juttu kuin se vanhus. Kuoliks mä? Vai onko sun weak pointti? Okei. Mikä vittu sä oot? Oho, mihin mä nyt tipuin? Tulin alas täältä. Okei, mä oon täällä. Käytetään. Tosi hauska. Eikä onks tää niinku olevina boss battle taas? Vähän tuntuu siltä. Tää tuntuu niin pomotaistelulta. Täällä ei kyllä hirveästi paikkoja enää tutkittavana. I'm not silly boy. Okei, oikeesti mä oon. Ehkä en niin paljon. Hello. You unlocked it. Okei. Sorkkat. Onks täällä jotain? Ei aukea. Mä en ihan varma mitä mä etin täältä. Siellä ei ole mitään kiinnostavaa.
Nyt mulla on aika sama lailla bensaa kuin sillä toisella kaverilla. Mun mielestä mä tutkin nyt tän koko paikan, eikä täällä juuri ollu mitään. Ai tossa on tuo toinen ovi. Moi! Mä en tiedä pitääkö tän kaupan pelata aikaa. Musta tuntuu, että se näyttää tuon mahansa, niin mun pitäisi ampua. Tää ei jonkun virheen ilmeisesti koko aika. Joo, mä sen selvitän, jos mä nyt selviin, niin seuraavalla kerralla viimeistä. Pommataisteluhan tää on. Oi! Noni. Nyt mä tein damakea selvästi. Ilmeisesti ton räiskiminen ei teho, vaan mun pitää osua tuohon mahaa. Tässä onkin tilaa paljon enemmän. Missä sä oot? Enkä mä sitä voittanut vielä.